huomenta ja tervetuloa takaisin ja onneksi olkoon. Huomenta. Minkä näköisiä nämä on? Kaikki on ihan pirteitä. Oota, kun sellainen tähti tulee. No niin, nyt salli uusi kommentti. Ei tuu kommentti. Ei Ihanaa, kiitän luojaa, että tää reissu on ohi. Voi kauhia. Hyvin menee. Joo, jätkä, onnittelut. Joo. Kiitos. Miten sulla on tähän aikaan aamusta No, kaikki otetaan pois. Mä vähintään ootin. Aina kun mestarijoukkue tulee, niin on tällaiset lehdistöpaikalle. Torijuhlat järjestetty. No on. Hyvä, joo. Joo, huomenna. Okei. No ilmoita Illalla. aika. Joo. Torijuhlat. Tää laiva. Kyllä. Ei, mutta